Ai ai ai, nyt on kinku ensipurasut vähän lanttulaatikko. Ai, onko ei minäkin se kinkkua? Vähän lanttulaatikko tuosta. Ai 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 ai. Laittapa sitten kinkku. Ei voi muuta sanoa kuin tämä 5x5. Nyt ne alkaa joulumässälit, niin ja loman jälkeen niin pitää pyörittämällä vielä jälkunin lihaa. Ja on se tämä lihaa. Terveisiä kasvissyöjille. Terveisiä, lihaa ja Tässä on kuvia tunnelmia. Hyvää joulua. Ei tuo poppa olekaan.